Eikö sä nyt, Rampe, miehenä vois aloittaa keskustelua? Kerros nyt kerrankin mielipiteesi jostain asiasta. Mä oon usein ajatellut. Minkä takia... Nykyisin kaikki paikat on väärällään semmosia melko hyvännäköisiä ihmisiä. Niillä ei ole mitään semmoista ruumiillista vikaa niinku kampurajalkaa tai kyttyrää selässä. Niillä ei ole pahoja vinnejä naamassa eikä mitään palovammoja, ne ei haise ja niillä on siistit vaatteet päällä. Ennen vanhaan oli liikkeellä jos jonkinnäköistä prehjuhousua ja silmäpuolta ja invaliidia. Mutta tämän päivän vaatimukset on varmaan niin kovat, että semmoiset ei viitti paljon näyttäytyä. Ne pysyvät tiukasti 4 seinän sisällä. Hei, osaaks sä sen matkalla pohjoiseen? Kauheessa kiireessä Kaamasen tiellä lähteellä Masa joi kauhasta. Sillä sen täytyy taas pillerin niellä, kun vaivasi niin eturauhasta. Matsonni sanoi, on lahonnut kölisi, ikämies ryhmätä virssissä mölisi. Sitten jo mentiin ja penkka vain pölisi matkalla pohjoiseen.